Kaivuri Pekka on hommissa siellä. Kaivuri Pekka kaivaa, kaivuri Pekka kaivaa. Nehän reppii ton koko seutokunnan palaisin nyt. Turpa kiinni, papukaija. Kahtatkepa, kun lintu ruppee teidän hyökkäysasento. Suojelilla tuo lintu tuolla, sillä on tuolla munaa, mutta ei... Sillä on munaa, mutta siihen on tehty reikä, eli se munni olematonta mun. Ei siitä tule mitään lapsia. Turho, sinä sitä suojelit. Katsokaa tätä luonnon taistelua. Kohta lintu hyökkää. Noin, anna mennä. Anna mennä. Hyvä. Joo, hyvä. Nyt on kotisivut palaammit ja tässä nyt. Siellä on kaikkea. Siellä on monia tuotteita, mitä on. Galleriota nyt ei voi katsoa, että ne ei sillä nyt mitään ihmekuvia ole. Että siellä on kaikkea kivaa siellä galleriassa ja tapahtumat. Tuolla on sitten valoja, luontokuvia. Katsokkeen nyt. Kauniita luontokuvia. Tuossa on Cypadus codumus. Tuossa on Kypros, Kopros Kypros. Tuommoinen elukka. Nuija. Yhteistyökumppanit, yhteistiedot. Niin kuin minä aina sanon, parhaitenhan minut saa sähköpostin kautta kiinni. Niin. Tästäkin voi suoraan lähettää sitä, jos on jotta asioita tärkeämpää, niin sillä saa parhaiten kiinni. Ja sitten on ihan fanarttialla, ihan tuommoinen fanien osasto, missä on noita katsojien tekemiä kaikkea näitä kuvia ja noita. Ja potturadion sivu, sitten kun se soipi, niin se soipi. Ja tieltä pystyy ihan tästä nyt tämän sivun kautta kuuntelemaan. Ja kuva ei tästä näy. Kato, tässä on hankamme sekki tähän jossain vaiheessa, mutta tätä kautta pystyy suoraan kuuntelemaan sitä potturadiotakin ja niin näin poispäin. Ja. Ja siellä nyt on kaikki perinteiset YouTube-mediat tuolla mihinkä piässä ja kyllä tänne tullaan vielä sitten video, varmaan video osuusi videolle oma juttu ja tällä, että... Mutta sieltä nyt oikeastaan, niin kotisivujen kautta, niin sieltä löytyy nyt kaikki tieto, mitä tarvitsee tietää. Vai aurinko jo pilikis tämmö? Onhan tuo monta päivää saatana satanut vettä. Nytkö se ruppee ilma lämpiä? Ilmeisesti. Tän perkele vittu! On se nyt, kun ei tupakkakaan pysy suussa, saatana. Tänne 7 aikaa aamulla, niin ensimmäinen tuli kysymään tarroja. 7 aikaa. Minä kysyin, että mitä helvettiä sinä nyt tähän aikaan tulee, niin... Ei, kun tässä oli liikenteessä, mä sitä elää. Ei niitä nyt ihan koko laulun aikaan tarvitse tulla kyselemään. Huomennahan minä suon niitä tarroja tuossa, niin sitten niitä taas saapi. Jaellaan niitä ympäri kyliä ja liimaillaan tisseihin ja näin poispäin. Ihan niin nänneihin laitetaan tarrat. Nännit kuin tupakan tumpit. Yhtä paksut. I have a finished my home pake. And there is pictures and stuff. You can see teeth and pussies and everything. It's nice. Here is my pussy fight. Pussy fight. I get pussy with this fight. Girls is sitting here. Girls is sitting here in back. The girl says, hey potato, I wanna sit in your bike. And we ride in the bike and
Then I get the girl here. The girl's ass is... Girl's ass is there up. And I fuck behind the girl. Oh, potato, fuck me behind. I fuck you so hard. I fuck you so hard, your pussy is exploring. Your pussy is exploring. Here is the flower. Here is the flower. Yellow flower. There is coming bee. Bee coming there and he, bee is taking honaja here. Here is flower. Bee is taking honaja here. Is it? I take the flower. I take the flower. And here, here is the flower home. I do the hole. And I put the flower here. So. And here, you see, now, it's growing here. Now flower. So, okay. Look my finger. My finger is dirty. It's like I put the finger in the girl's ass. It get ass and it get shit. Like a shit.